Tervetuloa Semisti YouTube-kanavalle. Me ollaan about valmiita ja lähdetään tsekkaa tässä jaksossa, miten me ollaan tähän päästy. Eipä siinä, lähdetään katsoa, miten projekti edistyy. Jees, seuraava homma on sitten lähteä maalaamaan tätä tankkia. Mä oon nyt vetänyt se 800 vesihiomapaperilla ja sen jälkeen 2 tonnisella mataks vaan, niin nyt meikä lähtee vetää siihen väriä päälle, niin katsotaan miltä se näyttää ton jälkeen. Öljylauhdutin laitoin kiinni just tuossa äsken ja sinne ne letkut menee. Vähän näyttää tästä kulmasta hassulta, mutta en mä oikein noille muuten keksinyt mitään järkevää reittiä. Tossa ne menee niinku parhaiten. Tuolta tuo nyt näyttää tällä hetkellä. Ihan jees. Seuraavaksi voisi laittaa vaikka pakoputke. Ja putkenahan meillä oli tää MPR titaniumi, niin laitoin ton tosta tonne holleille ja laitetaan nyt tää lopullisesti kiinni ja katsotaan miltä se näyttää. En kyllä muistanut, että nämä jouset olisi ollut näissä saatana jäykkiä. Ei tässä ole niinku mitään järkeä, että tässä on joku yli 5 senttiä pitäisi venyä. Niinku aivan hiestmärkänä ja sormet saatana auki joka paikasta. Ei tästä tule hevon helvettiä. Pitää varmaan joku kaverin kanssa vetää toi alempi. Mä sain toi ylemmän, mutta tuossa alemmassa on niinku mitään järkeä. Niinku yli 5 senttiä pitäisi venyä tuonne. Ei mene. Mutta putki olisi muuten nyt siinä. Eikö näis? Pitää vielä kiristää noin tuolta alhaalta, mutta muuten se on paikoillaan. Noniin, penkki saapu. Lähdetään avaan. Oh yeah. No, miten tää on? Fuck it. Ohohoho. On muuten pähee. Semmonen banaanivene. Joo, reunat on tämmöstä nahkaa ja sitten päällipinta. Tää taisi olla alkantairaa. Ja sitten punainen timanttikuvi. On hienoa. Kyllä nyt kelpaa. Laitetaan se tohon holleille ja katsotaan. Siinä se nyt sitten oli. Aika päheen näköinen. Tosta kun heittää tarakan vielä kulmille, niin kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa.
Tulee hieno. Tulee hieno. Oli vörttitilaus. Kiitos vaan itse verhoilijalle ja jos joku näitä haluu, niin tuolla foorumeiden puolella niin yhden kaverin äiti näitä tekee, niin suosittelen. Ei ollut paha hintainen. 65 €, koska tässä on tätä vähän spessumateriaalia ja tommosta, niin sitten tietenkin joutuu maksaa postitees taas. Niin 65 € ja joku 25 € meni posteihin. Niin tommonen setti tosta nyt tuli. Maistuu. Tässä ollaan skidisti paiskittu hommiin. Nyt on sähköt vedetty. Pari liitintä vaille valmis. Kaikki. Eli täältä puuttuu maadotukseen yksi tommonen liitin ja sit tarvii uuden sulakerrasian, kun pamahti molemmat sulakkeet tästä. Ja tää johto pitää uusia, kun tää on monesta kohtaa poikki. Sulakerasia ja yksi liitin tonni. Sähköt on don. Sitten penki mä lähetin tonne verhoiluun. Pitäis tulla tossa parin päivän päästä takaisin. Niin sitten saa senkin tähän videolle vielä, kun se tulee postissa. Ja sitten osat on nyt maalattu. Niitä voisin näyttää vaikka tuosta seuraavaksi. Niin katsotaan miltä näyttää. Tommoselta se näyttää, kun on spreijattu tuohon valkoiseen suojakanteen tai tähän. Niin näyttää tuolta toi punainen. Ja sitten täällä kotona, tässä kotivalossa, niin se näyttää tältä. Se on aika lailla tälleen pitkältä kun katsoo, niin perus tommonen musta. Sitten siinä on fleikkejä. Jepspeedi korkkikin paikoillaan. Aika bangeri. Vähän parantelin noiden lauharijohtojen menopaikkoja, niin mä laitoin ne nyt tulee molemmat tältä puolelta, pakoputken puolelta, kun niihin tuli niin hirveät lenkit tolle toiselle puolelle, niin täältä pystyy vähän kikkailla Tuo on niin samperi pitkä tää toinen. Jos ne molemmat olisi tämmösiä lyhyitä, niin tää menisi ihan hyvin. Mutta tän kanssa piti vähän kikkailla, kun se on niin pitkä, niin se menee nyt tuolta ja tonne ne menee. Tälleen toi meni ihan nätisti. Näyttääkin ihan vielä hyvälle, että ei huono. Sivukoppa holleilla. Modasin ton Twineri. Tältä puolelta leikkasin jonkun sentin pois. Niin. Nyt se mahtuu olemaan tuolla välissä. Sitten bensasuodati on siellä ja letku joutuu vähän tolleen mutkalle heittää, että se tässä on niin lyhyt tää matka, niin mutta siellä se nyt on. Rupes olemaan niinku kohta puolin valmis. Tossa on toi penkki nyt tankin kanssa. Ja sitten tarakka on väännetty vähän kulmille tosta, niin sivuprofiili on ihan jees. Ihan jepa. Tältä tää nyt näyttää. Täältä puoleltakin rupeaa olemaan nämä sähköhommat laitettu. Huomenna mä
hommaan tähän nämä oikein kokoiset ruuvit tai jotkut. Mulla ei nyt ole noin pieniä täällä kotona, niin pitää keksiä tohon joku. Tommonen sekamelska siellä on. Mittarin valopalaa ja neutraalivalo löytyy. Vilkut näyttää tolta, kun ei ole tarpeeksi vastusta, niin sit kun laittaa kaikki valot ja kaikki muut päälle, niin toimii. Kotellaan tossa kohta, kun saa kokonaan kasaan, niin mä näytän sitten miltä se näyttää. Ja tsadaa! Etuvalo valmis. Lokkari laitettu paikoilleen. Mittari tietenkin on tuolla ja vilkut. Laitetaan mirrat päälle. Vapaavalo toimii. Vilkut ei vieläkään toimi kunnolla. Ei vilku ollenkaan. Niitä pitää vähän tsekkailla, mikä homma. Sitten valot toimii. Eli kaikki on nytten täällä etupäässä, paitsi noin vilkkuhommat pitää tsekkaa, niin valmista. Ja manki muutenkin rupeaa olemaan valmis. Meikä vielä näyttää tuon takapään, siellä on kans noin vilkut ja muut, niin tsekataan vielä se. Ja tältä tää näyttää tää takaa. Kilpi on tossa ja vilkut löytyy tuolta. Tolleen putkiklemmarit tommosilla systeemeillä laitettu tää kilpi tonne ja jarruvalo on tuolla ja toimii. Ja siellä on vielä toinen vilkku. Suoraan perästä näyttää tolta. Se on mintis. Ton näköinen järjestelmä tosta nyt on tullut. About samanlainen kuin siinä mun aikaisemmassa mankissa. Joo, mankihan nyt olisi noita tarroja vaille valmis. Käynnistin tossa toissapäivänä tän ja hyvin kukkuu ja käy ja tarrat on tilattu ja tulossa, niin ne pitää vielä rykästä tuohon sitten kiinni, niin tää on lopullisesti valmis. Oh joo, ja sitten toi jarrukahva modataan vielä, niin se tulee se ASV-jarrukahva tuohon sitten kun mä saan modattua sin valmiiksi. Sitten tänne pitäisi keksiä joku lärpäke, ettei tää tuhoa tota. Mutta joo, hei, kiitti kun katsoit videon tänne asti ja paina peukkuu ja tilaa kanava ja seuraa mua TikTokissa ja Instagramissa. Mut hei, kiitti. Nähdään ensi videossa. Laitetaan ajovideo ja jotain muuta, niin kaikki on tulossa tässä kesällä. Mutta kahtellaan. Kiitos. Hei.